No moikka kriisikanavalta. Niin yksi kaveri laittoi tuossa Fasessa semmoisen linkin, että jos saisit alkaa elämässä ihan alusta, että mitä muuttaisit. Niin en mä tiedä, mä oon kyllä ihan tyytyväinen omaani. Mutta tuolle naapurille pitäisi kyllä tehdä jotain, kun se aina kolistelee ovea. Eikö ovea voi laittaa niin kuin nätisti kiinni? Varsinkin joskus 4-5 aikaan aamuyöstä, mistä liet tulee, vai jakaako se jotain postia, vai jotain hämärää siinä kyllä on. No sitten on toi alakerran muija, niin se käyttää hissiä ykköskerrokseen. Kyllä sillä elopainolla kai kannattaisi vähän niitä rappusiakin kulkee. Ja sitten toi talonmies. Pitää aina kuikuilla, että mistä kautta lähtee ulos, ettei taas tarvitsisi törmätä siihen. Kun se aina morjestelee ja huutelee ja hymyilee ja kyselee, että mitä nyt kuuluu? No mitä nyt kuuluu? Ihan samaa kuin eilenkin. Ei kai sitä aina tarvitse kysellä. Sitten on vielä näitä vastaantulijoita. Oi, kun sulla on nätti koira, että onko se ihan pentu? No juu, kuule, ei oo. Eihän mä edes tunne niitä. Koittakaa nyt olla.